Moi. Hauska kun mä katson sua silmiin, kun sä katsot tänne kameraan. Mä katson sua silmiin. Sä katot mua silmiin. Niin. Jätkö kattoo mua silmiin? Aio kattoo mua silmiin! 3. päivä. Ei ollut tehty yhtään mitään oikeesti. Ollaan pelleilty toisille alasti ammeessa. Kaikki nää juutalaiset on sekoittanut mun mieleen. 3. päivä studiossa. On 3. päivä. 1 jäljellä. Me ollaan tehty 6 biisiä. 6 pitiin Ja pohjassa. Jussi ei oo ollut täällä. Ei niin, miksi Jussi ei ollut täällä? Ei kukaan kuulu. Ei kukaan kuulu. Tuolla on kukaan. Hänen nimensä on Kukaan. Samu Kukaan. Oittinen. No, Tukaan. Samu Tukaani. Samoin mies, joka sanoo, että nyt painetaan nappia. Ja sitten hän painaa nappia ja sitten me soitetaan. Ja sitten jos me soitetaan huonosti, Niin Samu painaa uudestaan. nappia uudestaan ja huutaa vihaisesti. Ei ikään! Ei näin! Sitten sanoo, että mennään uudestaan. Sitten me soitetaan uudestaan ja soitetaan taas pieleen. Sitten Samu juoksee tarkkailusta soittotilaan. Kirves kädessä ja Juha Torvinen selässä.